Pest for Soil biologinen savudesinfektio. Käytännöllistä tietoa, etuja ja haittoja. Hei, nimeni on Vincent ja olen johtanut tutkimusta biologisesta savudesinfektiosta viimeisen 15 vuoden ajan. Tässä Pest for Soil-videossa saat paljon tietoa näistä sairauden hallintamenetelmästä, joka kehitettiin maaperän kemikaalien savudesinfektion korvaamiseksi. Joten, mikä on biologinen savudesinfektio? Biologinen savudesinfektio on vihreiden lantakasvien käyttö, joka sisältää kemikaaleja, jotka muodostavat myrkyllisiä kaasuja maaperän kanssa yhtymisen jälkeen. Nämä kaasut voivat auttaa maaperässä kasvavien sairauksien hallintaa. Oikeastaan kaalilajit, erityisesti sinapit ja durrat lajit, ovat kaikkein tärkeimmät vihreän lannan kasvustot, joita käytetään biologiseen desinfektioon. Sinapit sisältävät glukosinolaatteja, jotka on muunnettu aktiivisempaan kemikaaliryhmään nimeltä isotiosyanaatit. Tämä ryhmä antaa Sinapille sen vahvan selvästi erottuvan maun. Durrat lajit sisältävät durriinia, joka on aine, joka muuttuu syanivedyksi. Tämä myrkyllinen aine on myös nimeltä syanivety. Molemmille kasvilajeille on olemassa suuria päälajikeeroja, jotka liittyvät myrkyllisten aineiden sisältöä. Biologisen savudesinfektion tutkimus oli vastaus vaiheittaisen metyylipromidin poistamiseen, jota käytetään laajalti kemiallisena savutusaineena. Tutkimustoiminnat alkoivat suurena 1990-luvulla. Jotta biologinen savudesinfektio toimisi, on käytettävä lajikkeita, joilla on korkea biomassan tuotanto ja korkea sisältö nimenomaisista materiaaleista. Kun kasvatetaan kaalia, jolla on korkea glucosinolatti-sisältö, on sato lannoitettava lisärikillä, koska glukosinolaattiainekset sisältävät paljon rikkiä. On myös tärkeää yhdistää sadon kasvin kehityksen oikeassa vaiheessa joka on juuri ennen durran kukkimista tai sinapin kukkimisvaihetta. Kasvit täytyy hienontaa hienoksi tai vielä parempi, jos on jauhettu nopean biosidiisien yhdistelmän vapauttamiseksi maaperään. Kastelu on erityisen tärkeä, kun maaperä on kuiva, koska se kiihdyttää myrkyllisten aineiden vapautusta ja myös parantaa niiden jakautumista maaperässä. Jos ei voida kastella, ei yhdistämistä tulisi tehdä, kun maaperä on liian kuiva. Vaikka biologinen savudesinfektio perustuu myrkyllisten aineiden luomiseen, se on luonnollinen menetelmä. Ei ole olemassa raporttia negatiivisista vaikutuksista tätä menetelmää käyttäen edullisiin organismeihin, ja siksi menetelmä on laajalti hyväksytty ja myös orgaanisten kasvattien käyttöön ottama. Biologisen savudesinfektiolla käsitellyn kasvin vaikutus ei ole erityinen. Periaatteessa isotiosyanit ja syönivety vaikuttavat maaperässä kasvien sairauksien laajaan kantamaan samanaikaisesti. Myrkyllisten kaasujen vapauttamisen ohella biologinen savudesinfektiosadolla on sama vaikutus kuin perinteisellä vihreällä lantasadolla. Ne stimuloivat yleisen sadon mikrobiaalista aktiviteettia. Tämän tuloksena saamme maaperässä kasvavien sairauksien paineen vähenemisen. Löydät enemmän tietoa vihreän lannan videoista. Vihanneskasvattajat pitävät biologisen savudesinfektion vihreästä lannasta koska ne kasvavat nopeammin kuin perinteiset vihreän lannan sadot. Vihreän lannan sadolla on myös etunsa maaperässä kasvavien sairauksien hallinnan ohella. Ne parantavat maaperän rakennetta, vähentävät eroosiota, lisäävät ravinneaineita maaperään, parantavat veden suodattamista ja vähentävät nitraatin häviötä. Yli 20 vuoden biologisen savudesinfektiotutkimuksen jälkeen menetelmää ei vieläkään sovelleta laajalti. Tämä saattaa johtua menetelmän suhteellisesta monimutkaisuudesta verrattuna kemikaalisiin kaasutusaineisiin. Myös raportoitu vaikutus näyttää olevan alhaisempi kuin kemikaalisten tuotteiden. Myrkyllisten aineiden määrä joka on sisällytettyjen tuoreiden kasvien generoima, voi olla matala patogeenien tappamiseen, joilla on paksuseinäiset elonjäämiselimet, jotka suojelevat niitä vapautetuista kaasuista. Maataloudellisen vuoroviljelyn puitteissa tämän menetelmän haitta on typen vapautus yhdistelmäprosessin aikana. Erityisesti lämpimämpänä aikana ainoastaan muutama sadon vuoroviljely voidaan onnistuneesti yhdistää biologisella savudesinfektiosadolla, kun sato kykenee hyödyntämään lisätyppeä. Suuremmat myrkyllisten aineiden määrät luodaan johdetuista tuotteista biologisen savudesinfektion sadoista, kuten rasvattomasta siemenjauhosta. Sellaisia tuotteita on kaupallisesti saatavilla joissakin maissa, mutta ne ovat suhteellisen kalliit ja ne kilpailevat kemiallisten ratkaisujen kanssa. Kuten vihreällä lantasadolla, sillä on myös yleinen etu, joka liittyy vihreään lantaan. Biologisen savudesinfektion sadot voivat olla maaperän kantamien patogeenien tai sukkulamatojen isäntiä, jotka myös tartuttavat suuria satoja vuoroviljelyn puitteissa. Sellaisissa tapauksissa ne voivat lisätä maaperässä kasvavien sairauksien painetta vähenemisen sijasta. Pest for Soil-tietokannat sisältävät myös useita biologisia savudesinfektio-lajeja. Tämä sallii sinulle niiden lisäämisen kiinteän vuoroviljelyn suunnitteluun.